Lähti jo. Ossi Kulju ei kerkiä. 224, niinhän se oli. Eli Vilppi lähtöön, Jukka-Pekka. Kaarnela, Timala kuvaa, niin Hemma, Matska, Mäkilasken. Kisat, suokuokittua ja kaivettu lumen lapio. Ei enää tänä vuonna asfalttikumpussa tule esiintymään. Näinkin voi käydä. Eli ykköspaikalla Janne, tässä sitten tää keskeytetään. Niin, jos tää keskeytettäisiin tää lähtö, niin mitä sitten tapahtuisi? Ihan mitä vaan vois vielä tapahtua, mutta ei me nyt ruveta ihan sen takia. Järvelä, Matilainen, Kulju. Pikkunumerot on valttia tässä vaiheessa. Ja kato, siellä nousee nyt Mäkelän Sami nousee nelospaikalle, eli on huomisessa paikassa kiinni. Ja katsotaan, pystyykö se Someron Leino sitten vastaamaan tuohon valttiin pitkällä suoralla. Kyllä se menee tuo Olssin möhkälle, niin menee ainakin vähän samaan tahtiin. Ja sillä jos ajolinjat saa pitämään niin suhteellisen hyvin kiinni, niin on se aika hyvin ohitettava puolelle mennä. Joutuu kolkkaamaan paljon enemmän tästä tilaa on. Edelleen ajan paikassa kiinni. Ja kärki nousee sitten jo viimeistä kertaa lähdössä jälleen tänne ylällekin puolelle kohta. Mutta se aika kello 5 rupeaa olemaan kohta niin kohdallansa. Aika lähde ja molempien kellojen mukaan mitä pukkaa teitä. Eli huomispaikkoja jaossa ja seuraavan mukaisesti. Janne Järvelä Kokkola-Askuljettaja jatkaa huomenna. 8 Timo Matilainen jatkaa huomenna. 6 numerolla jatkaa Kulju ja 328 Sami Mäkelä jatkaa huomenna. Ja lähtö 70. Täällä joku tupakoi täällä tornissa. Ossi, eikö vetele? Tää on saukua tulee tänne kadun.